Mennäänkö me tonne, missä noin yhdet on? Ei vittu, tää taas pukaas. Kato, kato sitten. En mä tiiä. Tota... Me... Kato ne ylös, jos se... Mitä vittua? Ai ai. Okay. En mä saa koko ajan expaa noilta yhden. Tota, pitäisikö mun käynnistää tää uudestaan tätä peliä? Varmaan. Joo. Mä... Tää sammutun.